Jaahas. Homman nimi olisi, että S40 pitäisi saada pikkasen paremmin tuosta esille, että päästäisiin touhuamaan näiden keulaosien kanssa. Tuossa on hieman tuota ruostesuojausta jo suoritettu ja kaiken näköistä muuta, mutta tuota tässä on vähän tavaraa tiellä, niin järjestelläs vähän se. No niin, mitä saatiin aikaiseksi, niin auto on nyt poikittain. Ja auto ympärillä on tilaa touhuta. Maalipönttö, puhalluskaappi, whatever. Nää joutaa olemaan täällä sivulla. Tässä on tuota tilaa molemmin puolin touhuta. Ja edessä on tilaa kans. Kuinka? Mä nostin ton kopan pukeille edestä. Eli nää on nyt ilmassa täällä. Ja nää mä otan pois, koska mun pitää vaihtaa tää etupoikkipalkki tästä. Ton mä murjoin, enkä mä sitä saanut enää oikastua, niin se nyt vaihdetaan tohon V40 irrotettuun ja sillä hyvää. Sitten mä teen muita hienosäätöjä tässä. Tukin turhia reikiä tästä ja vähän putsailen kaikkea. Niin että lähdetään siitä eteenpäin. Saatoin tehdä liian hyvän kiinnityksen, mutta kato.
Eipäs irrotetakaan sitä, koska se ei irtoa. Ei se auta. Pakko ottaa. Oi, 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 oi. Joo, tässä kun rupesin tarkemmin katsomaan nyt, on noita vähän lohkeamia ja painaumia tuolla, niin totesin, että tämähän on ihan 1000 mutkalla tämä etupalkki, vaikka mä sen tuosta keskeltä vetäisinkin, niin ei mitään suruttavaa uutta paikalle. Uusihan meillä on. Täällä roikkumassa jo odottamassa. Ei tää sen ruosteisempi tai siis ruosteettomampi ole, mutta jos vaikka puhalletaan tota vähän sen ja napsutellaan kassa ja saadaan paikalleen. Hieman tämä on ottanut damaakea kun irrotettiin, mutta ei mitään. Kyllä se saadaan. Saadaan oikaistua. Pitää vaan
tästä nyt sitten vähän ympäristöä purkaa, että saadaan johot turvaan ja noin kaikki ohjurimuovit tuosta turvaan ja säiliöt, että kun hitsataan, niin ei polteta mitään siitä sitten semmoista arvokasta. Se rupeaa jo niinku osat olemaan arvokkaita, kun mistä et uusia saa, niin kaikki mitä on, niin pitää koittaa säilyttää ehjänä. Siltä pohjalta. Katsotaan mitä vielä jaksetaan.